No niin, morjes vaan taas kaikille siellä YouTuben puolella. Mä en sitä pientä vlogia. Siitä on nyt 3 viikkoa, kun mä viimeksi tein jonkinlaisen videon tänne YouTubeen, viimeisemmän videon. Ja se on aika hemmetin paljon, se 3 viikkoa. Mulla ei yleensä ollut niin pitkiä taukoa videossa, mutta koska se oli viimeinen video pelivideoista ainakin, niin mikäs siinä? Hei mikäs näkyy? Saakeli. Mun kamera pitää jotain outoja ääniä siinä. Ja mut hei. Mitäs mulla oli kais puhuttavaa oikeestaan? Mun piti puhua siitä. No niin, mä oon tässä koneen äärellä nyt tällä hetkellä. Mä oon toi kaukaisen nevostosti, että mä en tiedä miten tää näkyy. Eikö se on muuten nätti huppari? Tää on aika vanha. Mä en näe tätä kenellekään. Mä tiedän näkyykö sitä kenellekään, mut siinä on se yksi paita kaukaisesti ostettu paska. Hei, mun piti näyttää tai oikeastaan kertoa teille yhdestä jutusta tässä nytte. Mä katsoin YouTubessa tosta nyt vähän aikaa, on katsellut noita kommentteja, mitä toi viimeisen videon saanut. Se hittasi justiinsa tänään vai eilen 2000 näyttökertaa, mikä on aika paljon näyttökertoa YouTubessa. Ja tänään mä haluaisin just puhua niihin näyttökertoihin ja kaikkiin liittyvistä jutuista. Hetki pieni, minä menen tänne kommentteihin. Mä löydän eka täältä jotain, mitä mä voisin... En mä tiedä. Mä oon saanut tosi paljon heittiä. Kaikki tietää, että mä heittään. Tääkin video tulee saamaan helvetin dislikeä. Ja almost niinku puolet mun kaikista subaista ehkä ylikin tällä hetkellä heittää. Koska kaikkia vituttaa niin paljon, koska mä lopetin YouTuben. Menikö se elämä nyt siinä, jos mä lopetan YouTuben? Kaikki mun pelivideot, kaikki tällaiset oli elämä. Niille ihmisille, jotka katsoivat. Kaikki oikeasti rages niin pahasti kaikesta, kun mä lopetin pelivideot ja kaikki tällaiset. No, joillekin se elämä on se vaan se YouTube. Mut hei, täällä oli jotain kommentteja. Mä en nyt sano täältä mitään nimiä. Saatatte tunnistaa ittenne, mut ihan sama. Mä halusin puhua siitä, tästä suosiosta, mitä mä oon saanut täällä YouTubessa. Nykyään YouTubessa voi saada kommunitokanavien kautta, mut oikeastaan Jos et sä mitenkään, en mä tiedä, mitä sut löydetään tuolta YouTubesta, kun oikeastaan sun täytyy jotenkin saada niinku, vähän niinku nimeä ulos tuolla ja sitten siitä se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mulle sanottiin, että ihan outo kysymys, miten mä meinasin päästä suositummaksi vielä, jos mä lopetan YouTuben? Siis, miksi mun pitäisi päästä suositummaksi? Mä en tähän tuota kommenttia. Toi oli oikeesti niin random kommentti taas. Miksi mun pitäisi päästä suositummaksi? Siis, joitakin YouTubetteja se jopa niinku oikeastaan haittaa, kun on ehkä niin suosittu, jos koko ajan jotkut jonnet vetää niskassa siellä, huutaa koko ajan, että hei, mä tiedän, sä oot se YouTube-tyyppi. Miettikää nyt, jos te olisitte joku tosi kuuluisa, mä tiedän, joku siellä on tosi kuuluisa, että joka vitun päivä joku äijä hääräis teitä, sanois teille tälleen, koko ajan jotkut jonnet tunnistaisit kaupungilla. Tiedättekö te joskus, miten noloa se on, jos jotkut tosi nolot ihmiset tulee huutelee kaupungilla, jos ne tietää sut. En mä tiedä, oliks tää silleen, mutta mun mielestä itellä on sellainen mielikuva, että joskus mä mietin kaupungilla, että jos mut tunnistettais kaupungilla ja sitten oiskin joku tosi jonneporukka, niin oikeesti siinä voi facepalmata. Kyllä mä oon ennenkin törmännyt niihin, ketkä on tunnistanut mut ja on ollut vähän sellainen... Joo, en selitä kenempää. Niin mikä tää suosio? Miksi mun pitäisi olla suositumpi? Mä en tainnut noita kommentteja. Sitten näitä muitakin kommentteja, jotkut on niin outoja kommentteja. Ja niinku, jotkut on tänne, että mä tein YouTubea sen takia, että mä saan tykkäyksiä ja tilaajia. Siis, jos mun kanavalla on yli 300 videota, niin kertooko se sitä, että mulla on niinku intohimoa tehdä noita videoita, vai vaan sen takia, että mä haluaisin olla kuuluisa? Siis niinku, mun mielestä YouTube tehdään sen takia, että sä itse tykkäät, että jotkut ihmiset arvostelee sun videota ja näin edespäin. Eikä sen takia, että jotkut, mitä mä voisin sanoa, että missä täällä oli se paskais. Mitä mä voisin selittää tänne. En mä tiedä mitä mä en saaks puhua. Koska mä en enää sota näitä videoita niin tosissaan, niin en mua kiinnostaa, mitä mä selitän näissä oikeastaan. Mut siis ku... Niin, kun mä sanoin myös, että mä olisin halunnut silloin jatkaa kaikki sarjoja. Mut hei, nyt tähän tuli muuten yksi juttukin tähän juttuun. Mä oon tehnyt meidän klaaninkaan yhden, jos yhtään siellä jotkut niistä alle 400 tilasta, ketkä kattoo sitä Infestationia, niin alhaalla on linkki siihen meidän kanavaan, eli
alhaalla, mä en tiedä miten mä näkyy. Mutta siis alhaalla on linkki sinne, jos haluaa käydä vielä kuulemassa mun ääntä pelivideoiden tahtiin. Mutta siis se on vaan meidän klaanin kanssa, ne uppaa almost meidän jokainen memberi meidän klaanista, jos haluaa, niin sinne saa uvata, että en ole ainoa. Mutta niinku, niinku, sinne ei tule mitään muuta kuin Infestationi. Että se oli sellainen pikku showdoutti vaan sinne kanavalle. Ja tota, joo, mä vaan ihmettelin näitä kommentteja jotain. Esimerkiksi, miksi mun pitäisi olla suositumpi? Siis, mitä sillä haettiin? Yritinkö mä niinku, mitä toi niinku, olis joku saanut niinku mieleensä niinku, että jonkun sellaisen kuvan musta, että mun pitäisi olla joku YouTube, Suomen YouTuben suurin kasvot siellä saakeliet, mut mä olisin niinku joku, en mä tiedä, mä nyt olis vertaa kenenkään YouTubettajia. Mut siis, mun mielestä mä oon aika pienellä tasolla verrattuna joihinkin. Et miksi? Vaikka mulla onkin yli 3000 tilaajaa, mitä ei kaikilla suomalaisilla YouTubettajilla vielä ole. Ja mä oon ihan ylpeä siitä, että mä oon päässyt tällaiseen tilanteeseen. Ja mä muistan silloin vielä, kun mä aloitin YouTuben, kun mä oon saanut tän niin helvetin monta kertaa, että parisataa tilaajaa tulee. Joo, senhän takia mä lopetin kaikki trickshottailut ja kaikki tällaiset, koska mun kanava alkoi vaan nousee suosioon niin paljon. 2K12, eli 2012, jos nyt ei jotkut jonne tajuu. Niin tota, se oli parasta aikaa YouTubessa. Silloin kun ei oikeastaan vielä edes ollut niin paljon heittereitä, mitä nykyään on. Kun kaikki, se on läppäjuttu. Eiks YouTuben pitäisi olla niinku K13 tai jotain? Kun siellä näkee nykyään jotain 8-10-vuotiaita vetämässä siellä. Ei oo yhtään pahaksi, mut siis... Oikeesti. What? Joo, tää oli tällainen hieno video. Ja tota... Mä en tiedä, mitä tänne kanavalle nää tulee, ja tota, ei ainakaan niitä pelivideoita, ja tääkin on tosi vähäks. Jos haluu nähdä niitä videoita vielä muuhun liittyen, niin menee tilaa se mun klaanin kanavan. Kaikki aktiiviset saa käydä tilaamassa, jos tykkää. Mä en halua sinne enää yhtään unaktiivisia tilaajia. Yritetään sit sellaisen mahdollisimman aktiivinen kanava. No mut hei, mä olin Futsu, ja oikeastaan tota, mä en tiedä miten tää näkyy. Mä kuvasin tän ihan tälleen, mutta tää nyt oli tässä tällainen joku tällainen video, mä en tiedä mikä tää oli, mutta mua vaan naurattaa noin jotkut YouTube-kommentit, mitä tohon videoon on tullut. Koska ihmiset on niin vittumaisia siellä, kun mä lopetin YouTuben, niin ne alkaa heti siitä vittuilee, että miksi mun pitäisi jatkaa, miksi mun pitäisi olla suositumpi ja näin edespäin. Et joidenkin elämä on oikeesti YouTube. Oikeesti, jos mä kaadan ihmisen elämän sillä, sen elämä kaatuu siinä, jos mä lopetan videoiden teon. Ne vetää ihan hirveet pilluraket siitä, että niinku mä lopetan YouTuben. No, hei. Kiitti kaikille katsojille. Ja tota, toi oli kännykkä. Tää varmaan kuvaa vielä. Kuvaa tää varmaan. Hei, jos te tykkäsitte tästä, niin tota, ihmeessä jättäkää se tykkäystä vaan. Ja saa dislikettä. Kaikki hommat nyt dislikettä. Kaikki on nyt dislikettä nyt. Joo, siellä ulkona on ihan mukava se. Pitäisikö sinne lähteä? Kaipa. No mut hei, se on kaikille hyvät päivät.